Tässä lauantaiaamuna taas on ne reilut tunnit treenit, että frisbeegolfi, kämmenheitto. Laatii notkeutta. Ja tasapaino. Että kivaa. Kivaa treenaa. Täällä frisbeegolfitreenausta näin lauantai-aamuna pakkasta 1-2 astetta. Tosi rauhallista. Kämmenheittoa tässä treenaillaan nyt kovasti. Tämmönen pläjäys näitä frisbeekiekkoja. Vähän erilaisia, lentelee vähän eri lailla. Tämmösiä tässä heitellään. Ilman vauhtia treenistä nyt, että tekniikka kehittyisi.